Oletteko te muuten kuullut tuosta korteista ennustamisesta? Mä olin tuossa keväällisellä teillä kurssilla ja mä tapasin siellä yhden Janikan ja se opetti mulle. Sillä taisi olla joku lempinimi. Olisikohan ollut Jane? Joo, se oli. Se on kuule niin sekasin kuulostaan, ettei mitään järkeä. Pekuhan sen muuten tunteekin. No, sen verran, ettei seuraa menisi. Muistatko tän? Muistan. Sä oot unohtanut, mitä se merkitsee. Pari viikkoa, niin lähetään. Bisse, naisi, aurinko. Aamen. This is the peace of my life. I do what I want. I'm born again and ready to have fun. This is the peace of my life. I'm Aaron Brandon. And once again, I'm ready to let go. Mitä sulla on tapahtunut? Sinä. Vannottiin ikuista uskollisuutta. Me oltiin lapsia silloin, se oli leikki. Leikkiä! Peri ei tunne leikkiä. Peri muistaa. Se lupaus virtaa meissä molemmissa edelleen. Sä et voi sitä pois pyyhkiä. Luulet sä, että sä voit vaan jättää mut yksin?